kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa meillä on Rope Top Roulette ja siinä pikku twisti, eli tapasko twisti. Ei sen enempää, mennään suoraan itse videon pariin. On siis seuraavat. Eli me pyöritetään tätä spin wheelia tässä näin. Ja ihan mikä leveli siitä tulee, mulla on 3 yritystä läpäistä se taso. Ja jos mä en saa sitä 3 yrityksellä, niin 1 teelusikka tapaskoa tulee sitten mulle. Ja tosiaan ei sen enempää sääntöjä, joten lähdetään arpomaan meidän ensimmäinen leveli. Tästä näin. Ja sieltähän tulee Dry Out taitaa tulla. On meidän ensimmäinen taso. Dry Out. Mä en muista tästä kentästä niinku yhtään mitään, mutta olette saan läpi. Tää on aika helppo kenttä, niinku mitä mä muistan silloin kun mä oon pelannut tätä. Pinnata tästä taas seuraava kenttä meille. Ja sieltähän tulee Blast Processing taitaa tulla. Mä oon itse asiassa tässä kentässä ihan hyvä, että tää on nyt siis toinen kenttä, joten lähdetään toisen kerran pariin. Blast Processing, joten lähdetään suoraan tämän kentän pariin. Mä tykkään tästä kentästä, tää on yksi mun lemppari Rope-peleitä. Siinä meni ensimmäinen yritys jo. Tää keskittyä. Ei vie. Aika helppo veivi kyllä. Sinne käytiin lähellä kuolemaa ja kohta tulee se dual wave. Sieltä. Blast-prosessi on läpi. Seuraavaa kenttää kohti. Pyöritään tästä spin wheelia tosiaan ja näyttäisi, että Stereo Madness on meidän kenttä. Sitä ei varmaan kukaan oikein jaksa nähdä. Ottaa silti pari klippiä siitä. Varmaan todella tylsää katsottavaa, koska Stereo Madness on niin helppo kenttä, niin ei tule hirveästi klippejä tästä kentästä. Käytät varmaan Stereo Madnessin päälle.
seuraavaan kenttään ja yrittää hyrrää tästä ja sieltä Electroman Adventures on meidän seuraava kenttä ja mä oon tässä kentässä todella huono, että voi olla, että joudutaan jo ottamaan ensimmäiset tapaskot sitten, joten mennään Electroman Adventuresin pariin. Siinä on meillä seuraava kenttä, joten lähdetään suoraan tästä vaan pelaamaan. Mä oon aika huono tässä kentässä, niin ei varmaan tuu hirveän isoja attempteja ainakaan. Ai, tuliko? En tiedä. Siinä meni ensimmäinen yritys, voi apua. Toinen yritys lähtee tästä näin, mä oon todella huono Miship gameplayssä ja se kyllä saattaa näkyä tässä aika hyvin. Ja seuraava video tulee luultavasti olemaan sitten... Ei! Meni, nyt on viimeinen yritys. Seuraava video tulee sitten olemaan rakennusvideo. Siinä dekoreitetaan mun ja yhden toisen tyypin Extreme Demonia. Siinä dekoreitetaan sitä. Ja ihmeessä kommenttia tähän videoon, että mitä te haluaisitte, että mä teen tänne mun kanavalle. Suomalaista GD-kontenttia on tulossa todella paljon lähiaikoina, joten kannattaa pistää kanavatilaukseen, että saa niitä videoita. Ja se tulee olemaan se Extreme Demonin kollabi tulee olemaan avaruusteemainen. Ei, siinä mut meni viimeinen yritys. Ei oo todellista. Nyt mä joudun ottaa pakkoa. Joo. Tää sanomaan huono. Tää ottaa pakkoa. Ja joo. Ei muuta. Täältä teelusikka tabaskoa. Mä en tykkää niinku tabaskon mausta, ei se silleen muuten ole hirveän paha. Ja siinä näette, sinne menee tippoja. Täys teelusikallinen sitä. No niin, siinä on täys teelusikallinen tabaskoa. Siitä suu näkyviä. Kyllä tää ainakin polttaa. Oh. Mennään vaan seuraavan kentän pariin. Jep, tää sattuu. No niin, nyt on. Mä kärsin täällä tabaskosta. Viimeinen kenttä pyöritetään tosta ja ei kai se... No niin, joo. Se on X-Step. Mä oon todella huono X-Stepissä. Joten saattaa olla, että nyt tulee sitten tabaskoa taas.
aika hyvältä. Sieltä vähän... Ei! Nyt joutuu ottaan toisen kerran, jos tapasko. No, se on kärsimystä, mutta sinne vaan sitä kohti mennään, joten eikä se auta muu. Täällä sitä taas ollaan. Siinä on tapasko. Ja joo. Seuraava video tulee luultavasti olemaan rakennusvideo ja voitte totta kai laittaa kommentteihin, että mitä videoita haluaisitte, että mä teen. Koska mä voin tehdä ihan mitä ikinä videoita haluatte. Mutta tykätkää videosta ja seuraava video tulee luultavasti olemaan rakennusvideo. Muistakaa, että saatte vaikuttaa tuleviin videoihin. Tykätkää videosta, kommentoikaa. Tai ei edes tarvitse, jos et tykännyt. Siinä mennään. Siinä on tapasko. Siinä on suu. Se menee siinä. Ei vittu. Vittu tää maistuu ihan surkealta. Kiitos kun katsoit video. Nähdään seuraavassa videossa. Kun tulee 100 tilaajaa, niin tulee face reveal. Kiitos, hei!